Patrik Vartoma, nyt on tappioputki katki. Kite antoi aikamoisen haasteen, mutta mikä oli nyt fiilis tuon viimeisen vihellyksen jälkeen, kun tiettiin, että tuli 3 pistettä? No kyllä sinä meinasi onnen kyyneleet tulla, että kyllä tämä on ollut niin vaikeaa tämä pisteiden raapyminen, että sitten kun tuli vielä 3 pinnan voitto, niin kyllä siinä niinku, en tiedä, hyvältä se tuntui kyllä. Niin, siinä Kite tarjosi kyllä kova haaste ja täällä oli aikamoinen mylvintä täällä rantakentällä, niin minkälainen peli toi oikeastaan oli? No niin kuin sanoin, niin hyvä tunnelmainen peli, että täällä uudessa stadionissa niin kaikui hyvin äänet ja paljon saatiin painetta, niin kuin meille kuulukin antaa nyt, mutta hyvin vastattiin huutoon kyllä. Niin mikä siinä sitten siinä pelissä sitten toimi nyt hyvin, että tuli se 3 pinnaa? No, en tiedä, auttoiko sitten vähän se, että vaihdettiin järjestyksiä ja pää aukesi vähän kaikilla ja sitten ulkopelissä tehtiin rohkeita ratkaisuja, että ei annettu kaverille helppoja vaihtoja, vaan tehtiin välillä niin kuin tylyjäkin ratkaisuja sieltä ja otettiin paloja pois ja sitä kautta niin kuin voittavia suorituksia, mitä on vähän puuttunut viime peleistä. Nyt on tuplareissu takana ja ei muuta kuin kotimatkalle. Kiitoksia. Kiitos.